Herrat näyttävät nyt tässä vaiheessa siltä, että siellä voisi jonkinnäköistä laulun tynkästä tulla täältä Valkean suunnasta. Tehtävänä oli siis kauppakeskus ja nyt päästään kuulemaan seuraavaksi, että tuliko sitä biisiä vai ei. Herrat, olkaa hyvät. Kauniita lampuja, 10 paria farkkuja, metsästäjä, keräilijä, lempi ympäristössään, tarjouksia metsästää, kokoelmansa kerryttää, ostaa muovikuorissa, mieli hyvää, ei mulla ole rahaa. Ei mulla ole varaa olla onnellinen, kun elää köyhyysrajaa hipoen. Taas ulkopuolelle jääneet ihmispilinään hukkuu. Tekemisen puute valtaa mut päästä varpaisiin, siksi sukellan liukuportaisiin. Liuvun edes takaisin, ei mulla ole rahaa. Ei mulla ole varaa olla onnellinen, kun elää köyhyysrajaa hipoen. Taas ulkopuolelle jääneet ihmisvilinään, ei mulla ole rahaa. Ei mulla ole varaa olla onnellinen, kun elää köyhyysrajaa hipoen. Taas ulkopuolelle jääneet ihmisvilinään hukkuu. Ai. Ei hyvänen aika. Siis siinä, hyvät ystävät, kuultiin siis kappale, mikä syntyi tässä yhden lähetyksen aikana. Kertokaa jätkät vähän, että mitä kaikkea elementtejä tässä nyt syntyi, että tämä kappale lähti liikkeelle. No varmaan se lähti siitä, että Jere, no soita se sointu, mikä... Niin, no soitin. Tuollaisen soinnun, siitä sitten saatiin se inspiraatio ja idea siihen, että millaista aletaan tekemään. Joo. Että Harmoninen pohja. harmoninen pohja. Ehkä tuossa kuitenkin tuli ajatus siitä, että katsottiin ympärille sitä, että ihmiset kuluttaa ja ostaa täällä. Ja sitten tuli ehkä ajateltua siinä omalle kohdalle tai sitten Kyllä. jotenkin siihen. Sä sait vähän niinku se idea siitä, että Niin, mulle tuli vähän. Ja sitten katsoo ympärille, että on monenlaisia ihmisiä. monenlaisia ihmisiä. Niin samassa ympäristössä, että ei ole vaan pelkästään ihmisiä, jotka käy niissä kaupoissa. Kyllä. Myös. Niin, siitä saatiin aika lailla se ajatus sitten. Sitten sanoja alkoi syntymään vaan pikkuhiljaa, että mitä enemmän kirjoitti jonkun muutaman lainin siihen, niin kyllä sitten syntyi lisää. Ja sitten tuo nyt on hirveän hauskaa, että ei mulla ole rahaa. Niin on, se toimii aina niin mainiosti niin kuin mihin tahansa biisi. Jep, että sehän sitten, siitä saatiin se huukki, että mikä meitä naurattaa vieläkin, ja naurattaahan se. On, ja hyvä huukkihan se on. Kyllä mä näen tuossa niin semmoista potentiaalia, että festariyleisö toteaa siellä pitkän päivän perään. Että... Joo, kyllä tää Reenikselle menee tää biisi, että katsotaan mitä me sitten keksitään. Joo, tästä lisää siihen. Selkeä hitti on luvassa tämän biisin kohdalla. Hei, mä pääsen teidät kohta valmistautumaan keikkaa varten, koska tänään siis rakas paheeni sekä raahelainen The Heathens ja oululainen Night After-yhtye ovat kaikki kolmikko. Kantagrouvissa, Tutkaklubissa, paikallisen musiikin iltaa luvassa siellä ja vahva suoritus näille illoille itse kullekin säädylle. Herrat, kiitos paljon visiitistä. Katsotaan ensi kerralla, että pääsettekö ilman haastetta. Tuo oli niin hyvä suoritus, että ehkä ei tarvitse toistamiseen. Kiitoksia. Kiitos.
Me jatketaan musiikkilinjalla seuraavaksi yhtyeen tai artistin Guru kanssa.